Tulin Irlantiin erilaisella asenteella. Mulla oli huikea positiivinen energia mukana, niin kun mä tulin tänne tämän viimeisen reissun jälkeen. Jos sä kysyt multa, että miten tää kerta eroaa viimeisimmistä kerroista, kun mä oon ollut Irlannissa, mä sanoin, että näitä edellisiä kertoja ei voi verrata. Mä juoksen viikon aikana yhtä paljon, mitä mä oon juossut 3 vuoden aikana Irlannissa. Ja oikeastaan niin se ammattimaisuus, mikä on tullut tähän näin, kun mä päätin, että nyt mä lähden tänne, niin joka ikinen osa-alue on mietitty. Liittyy se sitten lepoon, ravintoon, urheiluun, palautumiseen. Kaikki speksit on ollut huomioitu ja se näkyy myös tuloksissa. Urheilijan pitää aina pysyä terveenä, koska terveenä on kivempi urheilu. Jos on vaikka joukkuepelaaja, niin se on mahdotonta olla ratkaiseva pelaaja tai hyvä pelaaja sun joukkueelle, sä et pysty pelaamaan loukkaantumisen takia. Samoin nyt esimerkiksi vapauttelussa sun on pakko pystyä harjoittelemaan se aika ennen ottelua tosi tehokkaasti. Ja silloin ei voi kärsiä loukkaantumisesta. Niin me se urheilun lihastasapaino kartoitetaan mahdollisimman hyvin. Etsitään sieltä heikkouksia, pyritään tasapainottamaan ne 2 syytä, jotta se kroppa pystyisi tuottamaan ne tehtävät, mitä se laji siltä vaatii. Toinen asia on se, että se pysyisi terveenä ja nämä aina toimii käsi kädessä. To get good at this, or get good at anything really, you've got to do it every day. And it's going to be not days and weeks, but it's going to be months and years. And to do something every day for months and years, you're not going to force yourself to do that. No amount of willpower will help you there. No amount of motivational speeches for me is going to make you do that. You're going to do that because you enjoy it. And so that's the number one aspect for me, is that I don't want the training sessions to be super hard and super tough and within a week or 2 your body's starting to break down. I want it to be so that you can do a bit every day. And that's what leads to somebody getting an expert level in years' time. Jos mä en tee aamulenkkiä, aamupala ei maistu samat, lounas, päivällinen, kaikki nämä menee sekaisin, rytmi hajoaa. Ja nukkumaan meno ei ole sama aika, mikään ei ole energiataso ja kaikki ailahtelee. Siinä ei ole mitään semmoista oikotietä. Siellä treenataan kovaa, syödään oikein ja terveellisesti. Mietitään, mitä laitetaan tähän koneeseen. Palautuminen pitää olla siellä ja ennen kaikkea ihmisen mieli, mihin mä oon paneutunut enemmän kuin ikinä aikaisemmin. Mä oon aina kova duuni, se on ollut se, millä mä oon pitkälle päässyt. Ja sitten mä oon ruvennut miettimään, että loppujen lopuksi kaikkihan reenaa kovaa. Se, että kumpi pelaa kortinsa oikein, se just tulee siinä, että kenellä se mieli ja aivot pelaa paremmin, että pystytään olemaan tiukoissakin tilanteissa, käyttämään järkeä, olla fiksuja ja tehdä oikeita siirtoja. Ilman BetSafea voin sanoa, että lähtökohdat olisi samat kuin edellisessä ottelussa, mutta nyt ollaan varmistettu se, että kaikki miten mä voin kaikkeen mikä on ihanne tavallaan tapa mulle valmistautua otteluun, BetSafe on sen varmistanut. I'm sure it's Makwan's first time. He's fighting a ranked fighter in November in Madison Square Garden. And that to me is that's a very strong indication that the UFC is taking you seriously. So now we have a real, I think, first step towards the UFC gold. We go in and we do our job against this guy in front of a Madison Square audience. Then I think we're on target for a 2020 title fight. Jos mietitään, minne Makwan on menossa ottelemaan, että se on New York ja siellä on kaveri vastaus, joka on Bronxista. Tuskin siellä hirveän moni serpenttiini heittää vastaan siinä kohtaa, kun Makwan menee vaan niin mä uskon, että Maku vaan naureskelee ja että okei, siinähän vihaatte, mä dikkaan. Se saa sitten energiaa. Mä oon täällä töissä niin kuka tahansa muukin. Mun työ on vaan vähän erilainen, mutta en mä halua tehdä tästä yhtään sen isompaa. Jos sä sanot mulle, että menen luokan eteen esittelemään tiedätkö sun esitelmän
se, että mä menen luokan eteen ja esittelen mun esitelmän ja se, että mä menen New Yorkiin ja ottelen Madison Square Gardenilla on mulle ihan sama juttu. Mä menen sinne, mä hoidan mun duuni, mä tuun takas. Mä oon se sama ihminen, sama jätkä ja that's it. You definitely need to have a game plan going in. Now, in saying that, I do also warn my guys that we don't know what's going to happen fight week. We don't know 2 weeks out time I get a message, oh, that great kickboxer you were getting ready for, you're fighting a high-level wrestler now. Sometimes you can make a game plan and then it just comes into the fight and it goes out the window. So the thing is, you got to train for everything. You got to expect the unexpected, and sometimes game plans just don't work. Sometimes they do. So sometimes they're great, sometimes they're not. It's just, at the end of the day, it's normally 15 minutes. So as long as you prepare for war for 15 minutes or 25 if it's a title or main event, you should be able to face anything. No kyllä mulle kulmakivet valmennussuhteessa tärkeimmät on totta kai ensimmäinen on luottamus. Mun pitää luottaa. Mun pitää tietää kaikki, mitä mä voin tietää siitä urheilijasta. On se sitten kyse siviilielämä tai muuta, varsinkin jos tehdään sitoutuneesti töitä. Ja mun pitää pystyä olla se, kenellä voi kertoa. Ja koska psyyke vaikuttaa totta kai siihen, miten tehdään töitä ja urheilijan kyky sitoutuu. Ja se on toinen juttu. Eli luottamus ja sitoutuneisuus. So trust is the number one quality because in the heat of the battle, your coach on the outside might be able to see something because they're outside the chaos, and you have to trust them. And there is no way to get that other than with time and experience. So I do get some guys that join the gym and they might say, oh, I've a fight in 2 weeks' time. Can you train me for it and corner me? No, definitely not. You won't even hear my voice after that period of time. It's going to take months and years for us to get a rapport so that you will trust my calls. And I can also read your body language and how you're moving, and I can look at my fighter and pretty accurately guess what the heart rate is. So that's not something that's going to happen overnight. Mä en ole ikinä ollut hirveän uskonnollinen ihminen, mutta ei tää kaikki tiedäksä voi vaan niin kuin loppua näin. Et kun meidän elämä on ohi, niin sit kaikki on tyhjää vaan. Kaikki on ohi. Mä en vaan usko siihen. Ja mun mielestä sillä on iso merkitys, että miten sä käyttäydyt tän elämän aikana, että mitä tulee tapahtumaan jatkossa. Mulle on joskus sanottu, että kohtele ihmisiä, käyttäydy hyvin, jotta joku päivä, kun sulla on hautajaiset, siellä on enemmän kuin muutama ihminen ikävöimässä ja suremassa sua. Ja tää mulla tulee vähän mieleen siitä, että kyllä mä haluan tiedäksä, jos mä oon jossain asiassa menestynyt, toiminut oikein, niin kyllä mä haluan sen energian ja sen vallan käyttää siihen, että mä pystyn tämän saman energian jakamaan muille ja ehkä joku muukin saa tämän. Koska en mä täällä ikuisesti ole, niin me tullaan taas tähän, että se mitä mun kanssa tapahtuu, mua ei haittaa. Mutta se, että kunhan se ei tavallaan vaikuta muihin ihmisiin, mä en satuta ketään muita, niin silloin kaikki on ok. Mutta julkisuuden henkilönä mä tiedän, että mun teot vaikuttaa muihinkin. Ja sen takia mun on otettava tavallaan vakavissani sen, että miten mä teen, miten mä elän, miten mä syön, miten mä juon, miten mä käyttäydyn. Kaikki asiat vaikuttaa muihin ihmisiin. Mun omaan perheeseen varmasti, mun lapsiinkin, koska joku päivä kun mulla on lapsi ja mun lapset sanoo, että isä säkin oot tehnyt noin tai sä teet noin, mitä sä voit kieltää mua tekemästä jotain tollaista. Mutta se, että mihin me käytetään niitä meidän tavallaan saavutuksien kautta tulleet tavallaan sitä valtaa ja energiaa, niin kyllä mä haluan sen hyväksi käyttää meidän yhteiskunnalle. Tämmöinen niin kuin menestys, niin se luo niin kuin tämmöisiä ihmisiä, mitkä kannustaa, ja sitten on myös tämmöisiä kateellisia ihmisiä, että niin kuin ne ei arvosta sitä. Ja mun mielestä Maku on pystynyt aika hyvin niin kuin käsittelemään ne asiat. Eli vaikka hän niin kuin käytökseltään pystyy olemaan esikuva monelle nuorellekin, niin hän ei ole niin kuin, hänen tehtävä
ei ole olla niin kuin esikuvana. Että se tulee niin kuin automaattisesti, että sen ei tarvitse esittää mitään esikuvaa. Ja se pystyy myös näyttämään niitä negatiivisiakin asioita, että kaikki ei ole niin kuin kultaa, mikä kiiltää. Se voittaminen, mitä tulee Makwanille, niin se on meille taas niin kuin iso asia. Se ei vaan niin kuin on se sana, että hän voitti, niin se ei riitä siihen, että hän vaan voitti. Kyllä hän teki jotain, mitä on ikuisesti niin kuin pyöri mielessä ja on sydämessä. Ja on niin kuin ilo kun nähdä, että kuitenkin siellä on paljon faneja, sekä suomalaisia että kurdilaisia. Kaikki juhlii omaa voittoa melkein voi sanoa. Totta kai Makwan on se, joka ottelee siellä, mutta jokainen meistä kuitenkin pidetään sen omana voittona. Ja hänen onnistuminen on minulle tuplasti onnistumista kyllä. Ei ole mitään sattumaa. Sä teet jonkun asian eteen paljon töitä, sä ajattelet sitä paljon, sä vedät puoleen semmosia asioita, mitkä liittyy siihen sun ajatukseen. Ja kaikki sit jossain vaiheessa se, mikä se päivä on, mä en tiedä. Mutta sen mä tiedän, että se on tulossa ja ei kukaan tällä hetkellä, mä sanon, että ei kukaan mun sarjassa ei ole tällä hetkellä näin omistautunut kuin mä. Ja mä tiedän sen, että se vielä kantaa hedelmää, se tulee vielä tuottamaan jotain tulosta ja mä pidän siitä kiinni niin kauan kuin mä oon mun tavoitteessa. Ja sit kun mä oon päässyt mun tavoitteeseen ja mä sanon, että mä tein sen, sit mä hengähdän. Sit mä voin keskittyä muihin asioihin. Siihen asti Makwan Amirkhani tulee olemaan erittäin itsekäs ihminen. Ja mä puhun itsekkäästi sen takia, koska mulla ei ole varaa millekään muulle tällä hetkellä. Mä oon luopunut asioista, mitä mä rakastan. Mä oon luopunut asioista, mitkä saa mut hymyilemään ja nauramaan sen tähden, että mä en epäonnistuisi tässä tehtävässä ja mä en tule epäonnistumaan. Se on mun sana ja mä lupaan, että mä tuun ottamaan ton vyön ennen 2020. Allekirjoittakaa mun sanat.